En ei tarvi olla luonnollista, vaan näyttää luonnollista. Unohdin katto. Joo, ei mitään. Alkataan tuulla. Tää on niinku hyvä, että ensin tehdään, sen jälkeen opetellaan. First do and then practice. So thanks, Aliyah. It's been a pleasure. It's been a pleasure. Great. Very cool, very cool. Now I know how to use the camera. And, definitely. Yeah. Yes. Okay, cheers. Too long awkward handshake. One more time. Niin mä oon, mutta mä mietin, että pitäisikö mennä vähän syvemmälle. Vai riittääks tää jo? Eiks tää ois? Onks tää? Okei, vittu, tää on kylmää. Kamera käy. Ja, hyvä. Ole hyvä. Uus. Joo. Ja ylös katse. Ja ylös katse. Ja se spotti sitten, kun te nousette, niin nappaatte pyyhkeet sivuilta tosta. Ja sitten kuivailette tässä. Ja... Oi. Ja sitten se menee niinku selän taakse. Ei vittu. Ja sieltä toiselle kädelle. Kun on ote siitä, pyrkädä sosin. Kaarilla oli karitsa. High five. Powder. Powder high five. Yeah! Awesome! That's good. Hey. Yeah, bring it in. Yeah. Se oli hyvä lopettaa. Hyvä.